Morjesta vaan. Iksu pelaa täällä taas tuossa mun pyöräni. Nyt olisi vuorossa taas kerran juomaarustelun video. Nyt tää on tässä pienessä paikassa. Odottapaas hetki korkkaan tämän. Noin, se on siinä. Se on täälläpäs pikku huikka. On teiltä aikahan, tässä on vaikka 4/5 täällekin. Ihan vielä juot. Puolellisen tölkki. Ja se olisi sitten moi. Iksu pelailee kiittää niitä, ketkä ovat tämän videon katsoneet. Ja se on sitten moro.